Place Selkuskarralle. Mikällä on Raksu Place. Ja tänään me oltiin hommissa iskäni papan kanssa ja sit käytiin syömässä ja iskä meni paskoille. Joten me päätettiin tehdä sille pikkuinen pränkki. Hei kuule. Niin, katsotaan. Niin, eli nyt me keksittiin, me eka pistetään iskän saapas täyteen kuusta. Joo. Riittää. No niin, nyt taitaa riittää. Okei, no. Voi juman kautta, voi juman saakeli. Kauta. Kauta. Vielä keppi. Ai vitsi. Ai. Kuule siskä! Kato ylös! Ylmää vettä! Ylmää vettä! Ylmää vettä! Ylmää vettä! Ylmää vettä! Ylmää! Ei jukulautunut! Moro! Horo!